Saatana mä sanon, nyt on Matila joulu. Ei valoja, ei vika valoja. Mersu, rakas Mersu. Mutta kattokaapa mihin Matti on tullut, niin AP Lasi Oy. Tosiaan tää ei oo mitään likaista mainontaa, mutta nyt lähdetään tekemään Mersuun kelekkaramppia. Ne saa täältä AP Lasi Oyltä. Kohta näette minkälainen tulee. No niin, mennäänpä halliin sisälle. Täältä kuule löytyy levyt ja lasit ja nosturit ja systeemit. Ensimmäisenä mennään tänne ja keittää tämä kaakaut tuosta. No niin, ei muuta kuin kaakaut tulille ja tosiaan odotellaan tässä rampin valmistumista, kohta näette sen. Mutta sitä ennen minä kerron sanan kaksi japanilaisista Airbnb-käyttäjistä. Minä laitoin kämpän joulun ajaksi vuokralle, niin ne soitti, että siellä on kylmä siellä asunnossa. No mulla lähti sitten siskon, silloin vakituinen hakkurisopimus siskon kanssa, niin siskon mies lähti käymään siellä. Niin, siellä oli takaovi ja etuovi auki ja keittivät vettä koko ajan siellä, että se höyry lämmittää sitä asuntoa. Ja ne oli vääntänyt lattialämmitykset aivan kaakkoon sieltä, että kämpässä pysyisi lämpö päällä. Saatanaa mä sanon, että kyllä noitten kanssa on niinku, siis kuka ihminen. Ne oli, saunan ovi oli auki. Ne yritti myös saunalla lämmittää sitä. Saunan kaikki napit oli niin kuumana, että ei kärsinyt kuulemma koskia. Mutta onneksi olivat japanilaisia eikä saksalaisia. Sehän olisi tietenkin, olisiko se palannut liekkoko kämppä. Mutta kohta täällä on kelekkarampi valmis ja otetaan testipurasu siitä. No niin, tämmönen siitä nyt sitten tuli. Aika kevyt rakenteinen ja tämä menee tästä taittaa kassaan. Ja sitten mie saan vielä tuo yhden puoliskon tuosta irti, kun rossia kuljettaa tuolla. Niin aikasten kätevä ja kevyt. Nyt otetaan koekäyttö. No niin, ramppi on paikallaan ja kokeillaan ja kelekkaa sisään. Emme tuu pois!